No niin, se on Jontun yhteen täällä taas ja tervetuloa uuteen videopariin. Ja mulla on teille asiaa. Mennä tonne alas juttelee teille. Joo, ootnakaa pikku hetki. Joo, siis mä olen miettinyt, mitä mä alan harrastaa uutta lajikua. Huomenna kanavat hiljenee, eli pelikanava, laulun kanava ja tämä kanava, mitä mä teen nyt tänne videoita, niin mä olen päättänyt vielä huomenna kello 20:00 joulu tai sille pitkälle tauolle kyllä. Ja mä olen päättänyt jo. Mä en osaa vielä sanoa milloin mä palaan. Milloin en osaa sanoa. Mut te näette mun. Näette tulevaisuudessa Instagramissa. Mä päivittelen sinne paljon videoita ja kuvia. Ihan kaikki. Sitä mä aloin harrastamaan. Ja sit mä aloin snappia päivittelemään useasti. Ja Facebookiin päivittelen. Nyt tulee niin tärkeä ilmoitusasia, että mä alan harrastaan musiikallyä. Joo, mä voin laittaa mun musiikallyt tonne alas kuvauksiin nimen ja IG-snapia. Niin. Ja YPSN. Niin. Jos ne haluatte tulla pelaamaan munkaan, niin tulkaa mulla vaikka mitä Minecraftia, GTA, PK3, Päfä 1, HNOL 17. Ja siinä tärkeimmä olinkin. Ja VV2 on mulla myös. Tultava ihmis pelailemaan, laitan ne alhaan tärkeimmä tiedon, mitä mä muistan. Voi jännittää, mitä tapahtuu. Mut huomenna ennen sitä tulee viimeinen video illalla. Kerron, miksi mä jätän tauolle. Ja kuin jää tauolle. Joo. Mut niin. Mua pelottaa tää uusi ajatus. Mut silloin kun mä palan. Mä lupaan tehdä videoita ja striimata teille. Mä en voi kertoa noin mitä mä teen silloin kun mä palaan. Teen mä taas videoita teille. Niin. Se ei tiedä vielä. Mut sitten lähdetään etsimään niinku sitä juttua uutta tulevaisuutta. Joo. Tää video oli tässä. Joo. Ei tässä ollut mitään muutakaan. Et tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, moi.